Terve vaan sinne katsojapäähän. Tällä kertaa jatketaan SN-kimpussa ja tarkoituksena oli laittaa alipainetta tuonne jarrutehostajalle imusarjasta ja sitten vähän katsoa läpi ohjaustehostimen pumppua kautta jarrutehostajan pumppua, eli modifioida se sillä lailla, että sitä pystyisi käyttämään pelkästään vaan tuossa ohjaustehostuksessa. Eli se vaatii parin männän poiston ainakin minun tietojen mukaan. Mutta ei siinä, lähdetään katselemaan, saahanko toimimaan tuo ohjaustehostus ja jarrutehostus niin kuin se pitää toimia. Se mitä tämässä nyt olisi tarkoitus tehdä, niin otetaan nyt ensiksikin tuo ohjaustehostimen pumppu pois tuolta ja varmaan käytetään imusarjaakin pois. Mulla oli tarkoitus ottaa tästä, eli tähän vaihtaa tämmönen isompi nippa. Tämä on ihan putkikierteellä oleva paineilmaletkujen nippoja ja tehdään tuohon kierre uusi, ruotaan tuo pois ja sitten mulla on täällä tämmönen vanha käytetty, mikä on ollut tuon mukana alipaineletku tuolle tehostajalle, niin suoristellaan tätä vähäsen ja tässä on venttiilikin jo valmiiksi olemassa, eli yksisuuntaventtiili. Ja laitetaan tämä nykyinen johto tästä, tai letku, toiseen näistä ja tukitaan toinen, niin me saadaan tuonne menemään alipaine. Me on kattonut, että vaikka tämä on metallinen, niin siinä on saman kokoinen reikä kuin mitä tässä pienessä muovisessa. Sitä en tiedä, että kuinka me saadaan tämä nyt suoristettua, koska tämä vaatii jonkun verran kuitenkin suoristelua. Täytyy sitä nyt vähän kuumailmapuhaltimella varovasti lämmittää, yrittää saada se sillä, että se ei menisi lynttyyn. Mutta jos se menee, niin sitten täytyy kehittää joku muu systeemi siihen. Imusarja on nyt siinä ja tosiaan tämä oli tarkoitus laittaa tuonne, eli porataan siihen uusi reikä ja tehdään uudet kierteet tätä varten. Ja sitten yksi mahdollisuus olisi ollut ottaa täältä tuo alipaine tuolle tehostajalle, mutta minusta tämä on liian pieni letku siihen. Eli tuossa on varmaan 6 millin tai 5 millin sisäreikä ja tässä on kuitenkin 10 millin sisäreikä olemassa tässä ja enäämpikin täällä muualla. Eli mennään nyt varman päälle ja tehdään tuohon se uusi nippa, mistä me saadaan sitten se alipaine siihen. Sitten pitäisi tämä ohjaustehostin kautta jarrutehostin pumppu nyt muokata sillä lailla, että sen saapii pelkästään ohjaustehostimen puolelle. Eli täältä tulee ohjaustehostimen puoli ja tuosta tulee jarrutehostimen puoli. Niin mitä minä ymmärsin, niin tämän pystyy, kun ottaa tästä alta männän pois ja tuolta alta männän pois ja kun mulla on hommattuna tuo tuket tuohon, niin silloin sieltä ei pitäisi tulla enää mitään. Eli tämä puolen pumppuosa jääpii niin käyttämättä nyt tästä sitten. Ja tämä nyt on tämmönen dirty häkki. Sitä nyt ei välttämättä ehkä kannata tehdä, mutta minä sen nyt teen, koska minä en nyt jaksa alkaa hammaamaan uutta pomppua. Ja sovittelemaan sitten sitä tuohon paikalleen, koska minä en tiedä, että menenkö me tällä setupilla nyt loppuun asti vai en. Joten mennään nyt tällä, mutta mulla on kuitenkin 19 millin hylsä, mistä mä aion tehdä tuohon nyt auaimen, millä mä saan tuon auki, koska nuo on varmasti lujassa. Tehdään se sitten jossakin vaiheessa tässä, mutta aletaan nyt ensiksi kairaamaan tuohon se uusi reikä ja varmaan sovittelemaan tuo taas takaisin paikalleen sitten. Mulla on uusi imusarjan tiiviste tuo jossain laatikon pohjalla.
Imusarjan reikä olisi nyt valmis, se on tuolla. Siellä on varmaan vielä pikkusen hidettä, mutta minä joudun sen kuitenkin, jos joka tapauksessa pesemään. Tätä meni tuota tiiviste möhönääkin tuonne sisälle. Minä laitoin siihen nyt tuon tiivisteen irrotinta tämmöstä. Se pitäisi olla parikymmentä minuuttia vaikuttaa, että se lähtee nuo kaikki ylimääräiset. Ainakin se pehmentää sitä huomattavasti, että se lähtee helpommin pois. Mutta sitten pitää alkaa tekemään tämä homma, eli tämä ensiksi, että se sopii tuohon noin. Ja varmaan alkaa tästä ottaa nyt sitten irti ne männät. Mutta pitää nyt kokeilla tehdä tästä ensiksi työkalut tuota varten. Semmonen sitä työkalusta nyt tuli, ei mikään kaikkein hienoin, mutta purree tosi hyvin kiinni tuohon ja ei riko tuota kantaa tuosta kannesta. Eli seuraavaksi alkaa sitten katselemaan, että mitä sieltä löytyy tuolta tuon alta. Imusarja on nyt siinä ja tämä pinta on nyt puhistettu, sisältä on puhistettu, puhalsin ilmana ja Bracklinillä puhistelin. Tuossa on uusi imusarjan tiiviste. Tuolla on nyt tuo uusi nippa, sitä jarrutehostusta varten. Pumppu on siinä, sieltä on nyt otettu ne männät pois ja ne männät on tuossa. Tuommoiset ne on ja minun käsityksen mukaan tosiaan kun nuo ottaa pois, niin silloin tämä jarrutehostumien puoli pitäisi lähteä pois käytöstä. Siellä on nyt plugi, joka tukkii sen reijän, mistä se öljy pitäisi tulla ulos. Ja sitä miettiä, että vaikuttaako se tähän ohjaustehostimen puoleen nyt sitten jotenkin. Toivottavasti ei. Sitten tuossa, kun minä panin tuonne Imusarjaan kanneen puolelle nuo puhistusaineet, eli sen tiivisteen irrottimen, niin yritin tätä vähän suoristella tätä letkua, mistä pitäisi tulla nyt se alipaine tuonne tehostimelle. Se vaikuttaa, että siitä ei ehkä saa ihan täysin sopivaa, niin kokeillaan sitten käyttää tätä. Mulla on 12 mm vesiputkea kromista, niin jos me saadaan se suora osuus tehtyä vaikka tästä. Täytyy nyt sitten suunnitella, kun saadaan tuo Imusarja ensiksi paikalleen. Mutta vielä nyt varmaan laittaa se Imusarjan kiinni takaisin ja sen jälkeen aletaan katsoa sitä, kuinka sen alipaineletkun saisi veettyä tänne kärkeen. Otetaanpa komento takaisin ihan sen verran, että minä nyt vaihan nuo näitten nämä suojamuovit. Nämä on ihan kivikovaksi mennyt nämä, mitkä tässä nyt on. Minä vaihan, mulla on täällä tämmöstä Kiinasta tullutta. Tämä on tämmöstä, mikä aukeaa tästä näin, rullaantuu auki ja sitten se menee takaisin kiinni. Mietin, että kuinka paljon paksuksi tätä nyt saapii. Periaatteessa varmaan joku tuommoinen reikä pystyy olemaan. Eli katsotaan nyt, minkälaista tulee.
Tässä voi kestää hetken aikaa, pannaanpa timelapse päälle. Nyt on johto laitettu, tai se kuori laitettu tähän, ja tästä tuli minusta ihan hyvä. Tämä on paljon mukavampi kuin tämmöinen joustavampi tämä johto nytten. Se ei ole ihan kivikova. Ja tuossa on nippari. Nämä kohdat pitää vielä käydä läpi sitten, kun on laitettu tuo imusarja ja suihku paikalleen. Tai siis siihen, että en tiedä mihin kohtaan laitan ne, minä vaan laitan nipparin tuohon ja nipparin tuohon. Ja tietenkin tähän tulee myös tuota kuorta sitten, samoin kuin noihinkin. Täällä nyt on ainoa tämä 5-sylinterin johto tai suihkun johto on jo olemassa. En tiedä, panenko tuonnekin nipparin sitten, mutta täytyy nyt katsoa. Tässä ostaa vähän tämmöistä suurempi halkasialla olevaa johtoa, niin saisi periaatteessa veittyä tämän koko systeemin tuolla. Meillä nyt varmaan laittaa sen imusarjan, tai en ala nyt laittaa, vaan lähden nyt käymään saunassa ja huomenna jatkan tätä hommaa, mutta seuraavaksi aletaan laittaa tätä imusarjaa sitten paikalle. Vielä pitäisi lisätä ohjaustehostimen neste. Kaikki hihnat ja pumput sun muut on paikallaan. Tämä alipainiletku on nyt väliaikainen ratkaisu, joka on tuossa. Minä en saanut sitä menemään oikein sillä järkevästi mistään, niin täytyy nyt sitten kehitellä siihen joku toinen systeemi, semmoinen mikä on siisti ja menee hienosti tuonne. Minä vähän suunnittelin sillä, että jos minä tekisin tästä semmoisen 90 mutkan tuonne noin, vetäisin sen tähän asti tavallaan kiinteänä ja sitten tuohon vaan kumiletku väliin, että se joustaa tuon moottorin liikkeen verran. Mutta niin, minä laitoin nämä. Näistä tuli tosi siistit minun mielestä. Tämä oli 5 milli, muistaakseni nailoni sukkaa ja tämä oli polyureta, mitähän se oli, jotakin toista sukkaa oli tuo ja tuo mielestäni Motonetista ja tämä tuli Kiinan pojilta. Eli ihan siistin näköinen systeemi tuli. Tosiaan tartti sitä paksumpaakin, että sitten sai menemään tuohon hienosti. Mutta ei siinä. Pitää nyt laittaa ohjaustehostus ja melkein käydä kokeilemassa, että toimiiko jarru hyvin ja toimiiko ohjaustehostus mitenkä. Kävin koeajamassa auton ja jarrut pelaa ihan suht ok. Vähän oli aluksi kovana, mutta pari rinkiä kun siellä kävi ajamassa, niin alkoi toimia ihan niin kuin ne pitää toimia. Se voi olla tämä lekkusysteemi, että se nyt ei ole kaikista paras ratkaisu tässä vaiheessa, mutta toimii kuitenkin. Ohjaustehostus toimii ihan hyvin, ei siinä mitään. En tiedä vaikuttaako tuo tavallaan tuo tulppaus ja mäntien poisto nyt tuon pumpun toimintaan jotenkin, mutta näköjään se näytti toimivan. Suhtkoot kaikki ilmatkin sain pois tuosta. Täytyy nyt vielä sitä tässä ilmata. Minun täytyy vaihtaa tuonne kuitenkin tuonne jarrutehostajan alle, mihin tuo menee tuonne raidetankoon tuo letku, niin sinne täytyy vaihtaa uudet tiivisteet. Mie en muistaakseni vaihtanut sinne uusia tiivisteitä, mutta minun täytyy joka tapauksessa käyttää tämä jarrutehostaja vielä pois, koska minun pitää vaihtaa se ohjausiskarikin tuonne, joten varmaan sitten jossain vaiheessa sekin käytetään sitten poissa. Se nyt ihan pikkusen näkyy tihkuttavan tuonne
taas, eli ei ole nuo tiivisteet kunnossa. Ja sitten jossakin vaiheessa pitäisi varmaan alkaa tuo ohjausteostin huoltamaan. Mulla on siihen olemassa jo se tiivistesatsi, niin on sen joku aikaa sitten jo ostanut. Ja mitäs muuta? No varmaan seuraavaksi aletaan sitten värkkäämään tuota pakokaasupuolta. Minä löysin sille korkealle lambda-arvolle jo yhden vian tuosta pakosarjasta. Siellä oli vähän vuotoa, niin sekin varmaan vaikuttaa tuohon käyntiinkin jonkun verran. Sitten minä ostin ne uudet tulupat, mulla on tuossa, ne on ihan normaalit kupari ytimellä olevat tulupat ja minä ajattelin niiltä kokeilla vaikuttaako ne tuohon tyhjäkäyntiin, koska tässä on ne niin sanotut vakiotulupat ja mitä me lueskelin formeilta, niin ne ei välttämättä ole mitään kauhean luotettavimpia vehkeitä. Niin siitäkin lähdetään nyt hakemaan sitten, koska vieläkään tämä ei käy ihan täysin sillä niin kuin minä haluaisin, että se käy. Tietenkin se voi olla, että tässä tuo käynti on semmoinen kuin se on. Mutta joka tapauksessa. Sitten se kulupuoli. 2-3 euron osia tuli laitettua nytten ja niiden yhteissummaksi tuli semmonen 20 euroa suunnilleen. Vähän yläkanttiin on se summa, mutta joka tapauksessa. Eli me ollaan silloin 234 euroa summassa menossa tällä hetkellä. Ja niin, eipä siinä. Tämä oli nyt tämmönen jakso ja seuraavalla kerralla jatketaan sitten tosiaan varmaan sen pakoputken kanssa. Eli me käytetään tuon downpipein poissa ja hitsaan siihen sen lambda-mutterin ja tukitaan nuo kaikki vuotokohdat, mitkä tuolta mahdollisesti löytyy. Mutta ei siinä. Tältä kertaa morjens!